tässä on ystäväni Sirpa Pönni. Moikka! Ja tässä on Terttu Kykkänen Liechtenstein. Heipä hei ja yhy yhy vaan kaikille! Yhy yhy! Tuntuuko sinusta, että et ehdi mitään? Tuntuuko sinusta, että et ehdi edes itkeä? Ei huolta! Älä sure! Anna meidän surra sinun puolestasi! Kutsu meidät, niin me itkemme sinunkin puolestasi. Suremme surut sinunkin edestäsi. Itkemme yhdessä. Nyt vain käsine sulle ja toinen luurille. Kutsu meidät. Yhteystietomme löydät osoitteesta www.yhyyhy.com. Me teemme yksityisitkuja sekä rituaaliitkuja eli yhteisöitkuja. Meidät voi kutsua minne ja milloin vain. Paitsi Saipan pelien aikaan. Niin. Silloin meillä on vakiovuoro. Mutta muulla ei saa kutsua. Itkun pintaan, vaik syön märkänis. Itko.